me ollaan osana tätä mediakeskustelua nyt niin kuin tuoreesti niin puhuttu myös juuri tästä huostaanoton kynnyksestä ja ehkä jollain lailla niin kuin lastensuojelun ja hallinto-oikeudenkin, jossa se päätäntävalta siis tahdosta riippumattomissa huostaanotoissa on. Että no, minkälainen näyttö toisaalta riittää ja minkälaiset tilanteet sit arvioidaan sellaiseksi, että ne huostaanoton kriteerit käytännössä täyttyy myös siellä hallinto-oikeudessa. Ja mä jotenkin ajattelen tätä semmoisena niin kuin laajempana yhteiskunnallisena ja filosofisena kysymyksenä. Että onhan meillä historiassakin esimerkkejä paljon siitä, että miten erilaisissa yhteiskunnissa on sitten tätä oikeaa ja väärää määritelty. Niin jotenkin vaan ajattelen, että mistä muualta me voitaisiin saada jotenkin niin kuin välineitä tai argumentteja tähän keskeiseen kysymykseen. Toi on hirveän mielenkiintoinen pointti ja sitä just itsekin mietin taas, kun sattuneesti kävin juuri tuon perhe- ja lapsioikeuden kurssin. Ja siellä tietenkin käytiin sitä lakiperusteisuutta niin kuin monesta näkökulmasta, niin kuin tavallaan oikein onkin. Mutta sitten just kun päädyttiin pohtimaan tai keskusteltiin esimerkiksi siitä, että lapsen etu on niin kuin hyvin monissa oikeuslähteissä, siis tietenkin niin kuin siinä yleisessäkin lapsen oikeuksien sopimuksessa niin kuin ihan keskeinen asia. Mutta sitten kun tavallaan pyritään niin kuin tuottamaan sitä, että miten sitä sit pitäisi määritellä niin kuin niissä tavallaan tilanteissa, joissa sitä oikeasti joudutaan arvioimaan, niin sitten tavallaan se loppuukin se, niin kuin se juridisen lähteistön sisältö aika äkkiä. No sitten luonnollisesti niin kuin sosiaalityöllä on toki tällaista omaa ikään kuin osaamista siihen, mutta sitten toinen asia, mistä sitä lähdetään, sit varsinkin silloin, kun jotain sellaista tapahtunut, niin kuin vaikka tässä tilanteessa, ja mitä halutaan myös hakea helposti, on just se, että ikään kuin vaikka tähänkin keissiin mukaan autuaksi tekevä tilanne olisi ollut se, että se olisi päässyt lääkäriin, ja lääkäri olisi heti todennut, että tuo mustelma väkivallan seurausta, nyt pyörä pyörimään ja ikään kuin pelastaa paikalle. Että sekin, että kyllähän monissa näissä tapauksissa niin lapset saattaa käydä lääkärissä, niin kuin usein kertoi, mutta kun sitä on, niin kuin, se ei ole tavallaan sellainen asia, mitä pystyttäisiin niin kuin sellaisella puhtaasti lääketieteellisillä menetelmillä ikään kuin selvittämään. Niin tässä on, ja siis filosofiassa on tietty niin kuin antiikista asti jo pohdittu sitä niin kuin hyvän elämän edellytyksiä. Toki niissä niin nyt on vähän ehkä, ne tulee ehkä vähän erilaisista positioista, niin se ei ole niinkään välttämättä pohdittu sitä, mikä niin kuin joku pahoinpidellyn lapsen kannalta olisi hyvä elämä, paitsi tietenkin se väkivallan puute, mutta siis just se, että silloin kun, silloin kun haetaan paikalle ikään kuin hätään jotain niin kuin kättä pidempää, just jos se juridiikka ei riitä, niin sitten se on se medisiina, joka sinne kutsutaan. Niin, ja se on niin kuin jotenkin ehkä, totta kai niillä on niin kuin tärkeä tehtävänsä tässä tietynlaisessa niin kuin oikeudenmukaisuuskoneistossa, mutta ne ei pysty niin kuin tyhjentävästi vastaamaan niihin hyvän elämän tai oikeudenmukaisuuden kysymyksiin. No sitten tietenkin herää kysymys, että ketkä siihen sitten vastaa, niin jotenkin se varmaan sitten tulee siitä sellaisesta jonkunnäköisestä sosiaalityöytimessä olevasta niin kuin ihmisyyden yöpuolten tuntemisesta ja rinnalla kulkemisesta. Ja toki nämä nyt pätee niin kuin muihinkin ammatteihin. Onhan ylipäänsä sellainen niin kuin se moniammatillisen tiimin ajatushan on varmaan niin kuin just sen takia, että se pyrkisi niin kuin vastaamaan siihen edun kysymykseen tässä nyt lapsitapauksessa niin mahdollisimman monesta näkökulmasta jotenkin. Mutta toisaaltahan se tarkoittaa sitä, että se voi levitä myös niin kuin aika, että sit voi olla hankalaa taas niin kuin pysyä. Tai jos me ajatellaan vaikka tiedemaailmaakin, että ihan välillä eri niin kuin, tieteistä tulevien voi olla hankala jotenkin ikään kuin kokea, että he puhuu samasta asiasta, niin saati sitten varsinkin tällaisessa, niin kuin, missä on kuitenkin tarkoitus tehdä myös niin kuin käytännön päätöksiä. Mä kyllä silloin ajattelen, että on niin kuin kaksi eri tasoa toisaalta, että on näitä monia eri asiantuntijoiden lähteitä, kaikkia selvästikin tarvitaan näin äärimmäisen vaikeiden niin kuin asioiden tunnistamiseen ja arvioimiseen. Ja ehdottomasti sosiaalityöllä ja sosiaalitieteillä on semmoista tietoperustaa, mitä muilla ei ole ja mitä tarvitaan. Mutta sitten mä ajattelen, että toinen taso on kuitenkin se ihan niin reunaehdot, mitä on annettu meidän järjestelmässä. Että meillä on mahdollisuus tilata nyt rikosrekisteriotteet, meillä on mahdollisuus mennä kuitenkin kotikäynnille. Meillä on mahdollista, niin kuin, meidän laissa siihen asetelmaan sisältyy se, että no, lasta ja perhettä pitää tavata ja tehdä asiakassuunnitelmaa ja näin, niin se on semmoinen niin konkreettinen tiedonlähde myös. Mutta mä heittäisin sulle vielä niin kuin tämän lisäksi, että mä ajattelen, että voisiko se olla niin, että yksi filosofinen, jos nyt näin haluaa sanoa, niin kysymys on juuri toi, että niin kuin hädän tunnistaminen ja näkeminen,
Mutta mulle se jotenkin näyttäytyy pikemminkin se kysymys sellaisena, että miten yhteisössä, miten me voidaan suhtautua kysymykseen siitä, että kun epävarmuutta siinä tulkinnassa aina on. Vaikka me tehtäisiin tämä kaikki, niin silti siihen jää jonkunlainen epävarmuus siitä, että no onko sitä väkivaltaa vaikka tapahtunut, onko se lapsi, sen terveys ja kehitys vaarantunut. Ja sen epävarmuuden kanssa lastensuojelussa on elettävä ja päätöksiä on siitä huolimatta tehtävä. Niin mä jotenkin ajattelen, että niin yhteiskunnallisesti tai filosofisesta näkökulmasta, niin miten suhtautua niin kuin vallan käyttämiseen huolimatta epävarmuudesta ja siihen riskiin, että se menee suuntaan tai toiseen väärin. Joo. Ja toi ylipäänsä just toi tavallaan niin kuin näiden erilaisten episteemisten sisältöjen niin kuin kilpailevat asetelmat tavallaan, että siinä myös niin kuin aina ajatellaan, että siinä systeemissä se tieto, jonka tuottaa vaikka se asiakas, niin se on määritelmällisesti epäluotettavampaa kuin se, jonka tuottaa vaikka sosiaalityöntekijä. Siis ihan niin kuin siksi, että niitä tavallaan tukee erilaiset rakenteelliset oletukset siinä. Niin tähän olisi varmaan skeptikoilla sitten kaikenlaista sanottavaa, mutta just, että ylipäänsä ehkä niin kuin jotenkin se, mitä mä ajattelen, että mihin niin kuin erityisesti siihen jotenkin episteemiseen epävarmuuteen sillä niin kuin sosiaalitieteillä pystyy, tai mikä sen rooli niin kuin on siinä sosiaalityöntekijän työssä, on se, että se pystyy, niin kuin, vaikka se epävarmuus jää, mutta se, mitä sen niin kuin osaaminen on myös, on tavallaan hahmottaa just niitä ilmiöitä, jotka liittyy niiden niin kuin yksilöiden ainutkertaisiin tilanteisiin, jotka niin kuin sit asettaa tietynlaisia todennäköisyyksiä tai reunaehtoja tai oletuksia siitä vaikka minkälainen, niin kuin, mitä ylisukupolvinen köyhyys tekee niin kuin ihmisille ja niiden vanhemmuustaidoille ja niiden niin kuin mielen sisällöille noin laajemmin. Mutta sitten varmaan niin kuin, siitähän ei tavallaan koskaan niin kuin tietyssä mielentilassa voi olla varma, että nouseeko aurinko huomenna, vaan siksi, että se on noussut tähänkin asti. Että se varmaan liittyy sitten sellaisen niin kuin yleiseen epävarmuustekijöiden sietämiseen, mutta toisaalta myös siihen, että on pyritty niin kuin saamaan se episteeminen epäluottamus, jos tällaista termiä haluaa käyttää, niin pieneen prosenttiin kuin mahdollista, jolloin se just sen tavallaan sen saman ikään kuin sisällöllisen, saman faktan tulee tulla tuotetuksi monista eri näkökulmista. Vaikka siis niin kuin ne on erilaisia, mutta just että sit se kokonaisvaikutus on niin kuin se, että nyt me voimme niin kuin, luottamuksemme kääntyy enemmänkin luottamuksen kuin epäluottamuksen puolelle, että tämä päätös on tässä asiassa oikea. Mietin, löytyisikö tähän niin kuin vertailukohtaa muista yhteiskunnan osa-alueista tai ilmiöistä? Mun mieli pakkaa niin kuin hakeutumaan tämän saman kysymyksen äärellä, että ensinnäkin, mä en tiedä, onko väärässä, mutta onko meillä jotenkin niin kuin lisääntynyt viime aikoina tai pitkässä historiassa niin se semmoinen, niin kuin, että annetaan valta professioille, erilaisillekin professioille ja jotenkin niin kuin luotetaan verrattuna ehkä sitten semmoiseen, että sit tulee näitä joitain tilanteita, kun koko yhteisö havahtuu niin kuin pohtimaan sekä professioita että ihan yleisesti yhdessä havahdutaan pohtimaan, että onko se kynnys nyt liian matala tai liian korkea. Mietin, että kyllähän näitä välillä sitten aina nousee, kyllähän me luotetaan paljon siihen poliisin arvioon, me luotetaan paljon, lääketieteestä aina puhutaan, että onko medikalisaatio vai eikö ole, ja luotetaan koulun toimintaan, ja sitten taas tulee jotain PISA-tuloksia, ja sitten yhteisönä pohditaan, että onko luotettu nyt niin jotenkin liikaa. Ja sitten mietin niitä muita, että miten lastensuojelu suhteutuu niin kuin tähän tällaiseen, ja miten tämä mediakeskustelu, mistä se oikeastaan kertoo. Mä itse jotenkin koen tunnistavani, että tässä olisi jotain erilaista usein lastensuojelun kohdalla, että siinä missä niin kuin äärimmäisen vakavia epäonnistumisia tapahtuu, vaikka välillä nousee otsikoihin, että vaikka jotakin traagista on tapahtunut hoitovirheen vuoksi vaikka synnytyksessä kätilön kanssa tai koulussa tapahtunut ihan jotain niin kuin pahaa tai poliisin kanssa, niin jollain lailla mulla on tuntuma, että se mediakeskustelu kuitenkin samaan aikaan nostaa eri tavalla näkyville sen, että mutta kätilötyö Suomessa on kehittynyt ja pelastaa ja varmistaa äitien ja lasten turvallisuutta niin kuin jatkuvasti. Tämä on tapaus. Verrattuna sitten tähän, että sitten niin kuin jotenkin, siitä ei puhuta, miten paljon me, niin kuin äsken tuossa puhuin, että niin kuin lastensuojelu koko ajan tekee sitä valikon kääntöpuolta ja onnistumisia. Onko tässä jotain erilaista suhteessa tähän? Samanaikaisesti jotenkin niin kuin luotetaan lastensuojeluun ehkä
vähän niin kuin yksin jättävänkin paljon ja sitten samaan aikaan kuitenkin sit se kyseenalaistamisen äkillisyys on aika nopea. En tiedä, mitä siitä pitäisi olla. Joo, ainakin mä tunnistan kans ton, että mun mielestä se on jotain erilaista kuin niinku nämä kaikki muut. Ja sitten se, että se onkin tosi mielenkiintoista miettiä, että mistä se sitten niinku voisi johtua. Heti ekana tuli tietenkin mieleen niinku jotenkin tällaiset klassiset valtarakenteisiin liittyvät seikat, että jos on niinku erityisesti naisoletettujen ala, niin sitä pidetään tavallaan vähemmän legitiiminä niinku osaamisen kannalta kuin jotain muuta. Vähän koulukätilöistä. Juuri näin, sitä olisi sanomassa, että tämä selitys ei nyt niinku aukottomasti erottaisi sosiaalityötä näistä muista. Niin, liittyyköhän se sitten jotenkin siihen tavallaan dualistiseen dynamiikkaan, minkä sä mainitsit, että yhtäältä niinku, kun siellä on ytimessä, varsinkin siis lastensuojeluhan, niin silloin tavallaan mandaatti puuttua niin kuin siihen kaikista yksityisemmän niin kuin alueeseen siinä mielessä, että no toki nyt voidaan helposti sanoa, että vaikka jollain niin kuin poliisikin toki puuttuu siis ihan yksilöiden koskemattomuuteen, mutta että silloin niin kuin, se on erilaista tavallaan, sä voit ajatella, että sä pystyt sen niin kuin tietyllä tavalla välttämään niin kuin aika todennäköisesti. Mutta tässä on tavallaan, niin, koska siellä on yhtäältä se, niin kuin se historiallinen intiimi, se perhe, johon sitten joku voi tulla ja jota niin kuin joku voi sitten arvioida. Ja myös siksi, että koska ne suhteethan niin kuin tuntuu kaikista herkimmiltä niin kuin näiden varsinkin vanhempia lasten välillä. Niin ehkä se on jotain myös sellaista, tekisi melkein mieli sanoa tiedostamatonta, jotain tällaista niin kuin kollektiivista kauhua suhteessa siihen. Ja toisaalta kaipuuta siihen, että onpa hyvä, että on tällainen järjestelmä ja niin kuin, yhtäältä vähän niin kuin ehkä sellainen niin kuin irrationaalinen ajatus siitä, että just että sosiaalityöntekijä voisi tietää siitä, että sille lähetetään tekstiviesti, että ota yhteyttä tämän X:n asiassa, niin se voisi jotenkin tietää automaattisesti, että nyt siellä on sellaiset mustelmat, että pitäisi niin kuin kiireellisesti tulla asiaa hoitamaan. Versus sitten taas se, että makaronilaatikko on tehty väärin ja mikä on tämä toinen narratiivi tavallaan, se niin kuin täydellinen niin kuin ylitulkinta tavallaan siitä ihan oikeasta asiasta, mikä sä mainitsit, että koska sitten taas puututaan niin kuin liikaa. Ja tuossa joku aika sitten taisi tulla just sellainen jonkunnäköinen tilasto siitä, että ne niin kuin huostaanotot, joita sitten, onko se sitten termi riitautetaan siellä hallinto-oikeudessa, tai siis vastentahtoiset, niin niitä kumotaan niin kuin yllättävän vähän. Ja sekin tavallaan niin kuin kertoo, että jos ehkä me voidaan ajatella, että se kertoo siitä, että syyt olivat niin oikeat ja perustelut olivat niin kuin episteeminen epäluottamus oli niin ollessa. Tai sitten, että se liittyy kuitenkin ehkä enemmän sit niihin valtarakenteisiin ja niihin tapoihin, millä sitä yhdenlaista tietoa, tietysti positiosta tuotettua tietoa, pönkittää jo valmiiksi se systeemi, missä sen oikeellisuutta arvioidaan. Jolloin sen niin kuin mahdollisuus tavallaan niin kuin saada se sanomansa perille uskottavasti on jo lähtökohtaisesti paljon suurempi, vaikka sosiaalityössä on niin kuin ihan oikein sellaisia tosi niin kuin velvoittavia ajatuksia siitä, että täytyy niin kuin tuoda asiakkaan asia esiin hänen niin kuin toimijuuttaan vahvistaa. Mutta sitten varsinkin kun tulee jonkunnäköinen niin kuin näkemysero siitä, että mikä olisi se paras, mitä pitäisi tavoitella, niin silloin niin kuin on todella vaikea. Ihan siis voisin kuvitella niin kuin työsuoritteenakin jotenkin pyrkii nostamaan sitä sen toisen osallisuutta sellaisella tavalla, että kuitenkin oma näkemys on eri siitä, mitä se niin kuin toinen ihminen haluaa, vaikka tilanteessa tapahtuisi. Kyllä sitä se kehittyy kyllä arjessa silti. Mä ajattelen, että kyllä se on ihan sellainen aika arkinenkin taito, että tuoda esiin sekä teksteissä että niin kuin vuorovaikutuksessa ja ihan jopa siinä suunnitelmassa niin kuin rinnakkain nostaa esiin niitä erilaisia tapoja nähdä. Ne on hyvinkin erilaisia välillä tavat nähdä, että toinen saattaa, että se on tärkeää pitää yllä myös vaikka se ajatus, että joku kaikessa on kyse vain siitä stressistä, jonka te aiheutatte meille, kaikki olisi hyvin ilman teitä. Tai että, niin kuin, että kun tämä on tämä rahapula, joka niin kuin aiheuttaa tämän ja kun ei saada sitä etuutta ja sitten koitetaan puhua, niin kuin, että no, mutta tässä on tämä asia ja nyt puhutaan lasten asiasta ja näin, niin kyllä mä ajattelen, että se on semmoinen ihan mahdollista kyllä jossain määrin toi rinnakkain eläminen. Sitten halusin kommentoida vielä siihen, että kun mä olen siellä hallinto-oikeudessa niin istunnoissa nyt jonkun aikaakin jo ollut ja siis lastensuojeluasiantuntijajäsenenä ja nimenomaan käsittelemässä just noita sanoit riitautettuja, mutta tai siitä, että
niin kuin valitetaan hallinto-oikeuteen Niin, päätöksestä. aivan. Niin mä jotenkin niin kuin, mä näen sen erittäin tärkeänä siis tietenkin, että meillä on monenlaisia kanavia hakea muutosta päätöksiin, joista yksi on se, että valitetaan sinne hallinto-oikeuteen tai sitten voidaan tehdä just kanteluita ja muistutuksia aville tai sitten hakea ihan vaan muutosta ihan suoraan niin työntekijältä tai sen henkilöltä, että riippuu vähän aina ne kanavat, mutta jos puhutaan sitten hallinto-oikeudesta, niin kyllä mä sillä lailla näen, että ollaan mekin kuvattu päätöksiä ja sitten toi tilasto sinänsä kyllä on ihan linjassa munkin ihan henkilökohtaisen kokemuksen kanssa, että paljon ne pysyy ne päätökset siellä meillä, mutta kyllä ne perusteellisesti, hyvin perusteellisesti niin kuin käydään ja suullisia käsittelyjä on myös, mutta jollain lailla mä näen niin kuin noissa tilastoissa sit sen toisen puolen, että se on myös tämän tyyppisissä aiheissa, kun lastensuojelun äärellä ollaan ja puhutaan mielenterveysongelmista, puhutaan vaikeista päihdeongelmista, niihin liittyy myös kieltämistä ja se, niin kuin, ne myös lomittuu toisiinsa tavallaan ne oikeudelliset prosessit ja mahdollisesti toistuvat valitukset ja semmoiset, niin se voi olla myös osa sitä ydinasiaa, minkä vuoksi se vanhemmuuskin on vaarantunut. Saatko kiinni? Että tavallaan välillä niissä meidän niin kuin vaikka toistuvissakin käsittelyissä niin näkee sen, että perusteet on ollut alun perinkin olemassa ja ne on edelleen olemassa ja on tärkeää, että saa valittaa ja ne käsitellään, mutta myös näkee, että se on niin kuin osa sitä omaa oireilua ja prosessointia se, että valittaa uudestaan ja uudestaan ja käsittelee sillä lailla sitä omaa ehkä sen päihdeongelman kieltämistä esimerkiksi, niin sitten nämä tietenkin vaikuttaa sitten niin kuin numeraalisina, kun ei nähdä muuta kuin tilastosta se numero, niin ne sitten näkyy siellä ehkä ja saattaa saada kysymään sit näitä kysymyksiä, joita sä pohdit siitä, että no minkä verran erillään meidän oikeusjärjestelmä on sitten lastensuojelun vallasta, niin toi mielestäni vaikuttaa siihen aika olennaisella tavalla. Mutta pitäydytään vielä lopuksi ehkä tässä oikeusjärjestelmän kysymyksessä, että tosiaan, no puhuttu aika vähän näistä tekijöistä. Niin ne tuomiot tuli ja se, niin kuin mainitsit, niin se on aiheuttanut aika paljon keskustelua eri tahoissa. Jos otan taas rooliksi niin kanavoida tätä yleistä kansalaiskeskustelua, niin se ajatus on ollut se, että ne on täysin riittämättömät. Ja tätä samankaltaista niin kuin, keskusteluahan käydään niin kuin, usein tällaisten isojen niin kuin, henkirikosjuttujen yhteydessä. Mutta siis se ei ollenkaan niin kuin, tarkoita sitä, että pikemminkin, että se niin kuin, jotenkin mitätöisi sitä ydinviestiä. Pikemminkin mä ajattelen, että sen pitäisi vahvistaa sitä, että just, että näitä tarjottu vertauksia, että esimerkiksi niin kuin veronkierrosta voi saada enemmän tuomioita kuin toisen ihmisen niin kuin, tässä tapauksessa hengen viemisestä, vaikka niin kuin, siinä on se tietynlainen juridinen todistelumatka, joka vie sitten tähän päätökseen, että on niin kuin, jotenkin, tämä on toki niin kuin, isompi yleinen kysymys, mutta siis, että miten niin kuin, suhtautuu jälleen kerran tähän, että se jotenkin oikeuksien toteutuminen ja juridinen prosessi niin kuin, muodollisesti pätevänä ja ihmisten ajatus oikeudenmukaisuudesta on niin tosi kaukana toisistaan. Niin mua kiinnostaa, että mitä sä ajattelet tästä varsinkin just, kun sulla on tavallaan myös se asiantuntijuus siellä osana tätä koneistoa niin sanotusti, toki eri roolissa, mutta siis ei niin kuin, rikosasioihin liittyen, mutta kuitenkin niin kuin, miten sä itse esimerkiksi niin kuin selviät tämän epäkohdan kanssa? Joo, siis tosiaan mä oon siellä hallinto-oikeuden puolella, joka niin kuin on hyvin erilainen paikka kuin tämä rikosoikeus niin kuin eri puolella tuomioistuinta, mutta itse asiassa mä mietin tuossa, kun mä kuuntelin sua vähän aiemminkin jo sitä, että joo, mä tunnistan tämän keskustelun ja muihinkin rikoksiin liittyen, mitkä meidän alaan liittyy, niin välillä, mutta toi ei ole kauhean pinnalla. Toi on siis yllättävänkin niin kuin mun semmoisessa niin kuin pohdituttavissa asioissa ja koskettavissa asioissa tällä hetkellä se on yllättävänkin matalalla itse asiassa toi kysymys, että onko vankeustuomio tai vuosien määrä nyt sitten niin kuin minkälainen verrattuna johonkin muuhun rikokseen. Mietin, että mistä se kertoo. Ja mä luulen, että se kertoo siitä niin kuin jotenkin sisällä näiden ilmiöiden arjessa olemisesta. Se, mikä on ilmeistä, niin se on hirvittävän tärkeää, että on oikeusprosesseja, että on lasten niin kuin kuritusväkivallan esimerkiksi tai kouluväkivallan, koulukiusaamisen myös. Ne on ollut tärkeitä kehitysaskelia meidän yhteiskunnassa, hirvittävän tärkeää, että ne tunnistetaan erillisenä, että kiusaaminen on, että siitä on myös muotoja, jotka on ihan puhdasta väkivaltaa, jotka tulee tutkia rikoksina. Ja sama kuritusväkivallan osalta. Ja siksi on tärkeää myös tässä niin kuin tavallaan
kammottavassa, järkyttävässä, monin tavoin tapahtuneessa sekä väkivallassa että siihen liittyvässä laiminlyönnissä, niin että ne tutkitaan, niin kuin, että niitä on tutkittu murhina tai tappoina tai nyt sitten tuomio oli se törkeä kuolemantuottamus. Se on tärkeää. Mutta sitten se, että toihan on niinku vieras ajatus, ylipäänsä mikä niinku rangaistusajatus on ihan täysin itse asiassa pois siitä meidän niinku ajattelusta ja hahmottamisesta, siis vilpittömästi lastensuojelussa. Ei me etsitä syyllisiä, eikä me pyritä rankaisemaan heitä eri vahvuisin rangaistuksiin, siis ei ketään. Ja se ei tarkoita mitään loputonta ymmärtämistä, vaan siinä on kyse niin kuin se, mistä mä aloitin tavallaan kuvaamaan, että mä näen ilmiöitä, mä näen tragedioita pitkällä aikavälillä juontuvina, jotka mahdollistaa edes tämän tällaisen niin kuin tapahtumisen. Tämä ei voi olla osa vanhemmuutta, ei hyväksyttävä osa eikä ymmärrettävä osa vanhemmuutta missään tilanteessa. Yksilöllä on aina vastuu, näillä aikuisilla on ollut ehdottomasti vastuu toiminnastaan, mutta silti meidän niin kuin tapa arvioida tilanteita, nähdä on ylipäänsä jotenkin niin kuin se, että miten mahdollistuu, miten rakenteet tuottaa sitä, että meidän yhteiskunnassa voi päästä käymään yksilöille edes näin, jotta he päätyy toimimaan näin. Ja suojata sitä lasta, arvioida millä perustein sitä lasta voidaan suojata, kehittää meidän omaa toimintaa, järjestelmää, jotta näin ei pääsisi käymään. Se on aivan toissijasta se, että minkä verran me rangaistaan ihmisiä siitä, että tapahtuisi. Niin ja ainakin siis, jos nyt pitää, niin se on ainakin sit se väärä kohta tavallaan, että siinä sosiaalityölle ei ole siinä enää niin kuin mitään, tai siis totta kai tietenkin ihmiset ei lakkaa niin kuin kaikki olemasta, mutta just se, että ainakin niin kuin se pahin on jo tapahtunut siinä mielessä, että sitä ennen niin kuin pitäisi tapahtua paljon. Ja just niin kuin sanoit, että me tavallaan niin kuin tässä me hahmotetaan sitä, niin kuin, sitä lasta ja se tietenkin se niin kuin lastensuojelussa lapsen keskiö on niin kuin ihan täysin itsestään selvää. Mutta just se, että sen lisäksi on niin kuin tavallaan nämä tekijöiden lapsuudet ja heidän niin kuin erilaiset kehityskulkunsa, jotka olisi niin kuin eri aikahetkenä voitu nähdä samalla tavalla kenties niin kuin ehkä johtavana tällaisiin tilanteisiin, koska kuitenkin tiedetään, että tällaiset niin kuin raaka väkivalta on, sitä yleensä edistää se, että on itse kokenut sitä. Mikä ei tietenkään tarkoita sitä, että se poistaisi sitä yksilön vastuuta, mutta just se, että ikään kuin sosiaalityöllisesti, niin tavallaan tämä on niin kuin yhdestä kohdasta yhtä prosessia, mutta tavallaan ne toiset prosessit on samaan aikaan silti niin kuin ihan yhtä totta. Mä ajattelin, että otettaisiko me sellainen loppuun vielä, joku sellainen lyhyt tietoisku siitä, että jos epäilet, että lapsi kokee väkivaltaa, niin mitä pitäisi tehdä, miten pitäisi toimia? Hyvä idea. Ainakin yksi sellainen, mikä niin mun mielestä on ollut meidän keskustelussa vähän kummallinen kohta, on ollut tämä niin jumin jääminen siihen, että jätettiin se puhelinvastaajan viesti, niin ihan niin päällimmäisinä asioina nyt ensinnäkin, että uskalla nähdä, se on sinun velvollisuus nähdä. Ilmoitusvelvollisuus on ammattilaisilla jokaisella, sitä ei voi siirtää ei esihenkilölle, ei kollegalle, ei varsinkaan lastensuojelulle, vaan se ilmoitusvelvollisuus on sinulla. Ja silloin kun epäilet väkivaltaa, niin se on itse asiassa myös poliisiasia, eli pitäisi tehdä myös rikosilmoitus siitä. Mutta siis se, että kun on puhuttu nyt näistä lastensuojelun vastaamattomuuksista ja semmoisista, niin meillä on aina kaikkialla on sosiaali- ja kriisipäivystys, jonne saa kyllä yhteyden. Eli ihan ympäri vuorokauden, niin sinne voi aina soittaa kaikilla alueilla ja konsultoida ja kysyä. Ja itse olen tehnyt siis useamman vuoden niin kuin sivutyönä semmoisessa paikassa töitä ja vastannut juuri tämän kaltaisiin puheluihin kyllä, eikä ei me olla omia työntekijöitä, mutta siis lastensuojelun asiakkaisiinkin liittyen. Siellä kriisipäivystykseen saa aina yhteyden ja myös hätäkeskuksen kautta 112 saa yhteyden sinne samaan sosiaali- ja kriisipäivystykseen ihan aina ja siellä aina vastataan. Eli tuommoisen asian niin kuin ääreen ei pidä jäädä, etteikö siihen omaan työntekijään nyt sitten vastattu soittopyyntöön ja näin. Pitää ilmaista selkeästi mikä on hätä ja luottaa siihen, kun on tässä puhuttu näistä kolikon kahdesta puolesta, niin se lastensuojelu kyllä koko ajan arjessa tekee työtä sen eteen, ettei se lähde myöskään ylireagoimaan. Ja se on ihan, siihen voi luottaa. Eli se, että sä ilmaiset sun huolen vasta tarkoittaa, että lastensuojelu vähän selvittää lisää. Ja niin nämä on ensimmäiset. Ja sitten muistaa vielä, että silloinkin kun asioi suoraan sen lastensuojelun kanssa, kun ei ajattele, että on ihan nyt tulipalokiire kuitenkaan just nyt tällä tunnilla, niin silloinkin lastensuojelun ilmoitus on turvallinen keino. Eli siis
tehdä lastensuojeluilmoitus, jolloin ihan riippumatta siitä, keitä ne työntekijät, onko ne lomalla tai onko ne miten kiireisiä, niin niihin on ihan tarkat niin kuin lakisääteiset aikarajat, milloin ne otetaan vastaan, miten arvioidaan kiireellisyys jo ihan ensimmäisen vuorokauden aikana ja näin. Eli niin kuin se yhteyden, se ei pidä paikkaansa, etteikö niin kuin se toimivaltaisiin viranomaisiin saisi yhteyttä. Sitten mä ajattelen, että ylipäänsä näitä merkkejä, niin siinä mä oon kyllä samaa mieltä sen avilinjauksen kanssa, että kyllä me koulutusta tarvitaan ja pitää motivoitua niin kuin erikin alojen ammattilaisina niin ottamaan vastaan ja kiinnostumaan ja hakemaan koulutusta siihen, että millaisista merkeistä me voidaan sit niin kuin tunnistaa lasten pahoinvointia ja väkivaltaa. Tässä on nyt puhuttu niistä kasvoissa olevista mustelmista, mutta myös ylipäänsä. Ja ihan se lapsen kertoma, se on semmoinen, mikä kauhean usein niin kuin jollain lailla sitten jää sivuun. Kysytään lapsilta, mitä niille kuuluu. Kysytään rohkeamminkin kuin ehkä nyt, että lapsen tasoisesti ja lapsen kielellä, mutta että lapset on useimmiten, ainakin lastensuojelussa sen näkee, että vaikka me pelätään joidenkin asioiden, niin kuin, tai ammattilaiset saattaa pelätä puheeksi ottamista, niin sitten kun lastensuojelussa ne väkisinkin tulee jo ihan kuulemisasioissa puheeksi niin, ja mielipiteen selvittämisessä, niin lapset on tiennyt ne asiat perheen asioista ihan koko ajan. Sitä ennenkin ne on vaan yksin kantaneet niitä, kun aikuiset on välttäneet ottamasta puheeksi. Eli puheeksi ottamiset suoraan lasten kanssa. Tuleeko sulle mieleen vielä muita kuin tähän tietoiskuun? Ehkä jotenkin itse ajattelen sitä myös just sellaisesta niin kuin perusihmisen, siis kenen tahansa niin kuin näkökulmasta, että jos niin kuin omassa yhteisössä tuntuu, että on jotain niin kuin sellaista meneillään, mitä pitäisi selvittää, niin jotenkin säätys siitä, että just mitä mainitsitkin, että se, niin kuin se lastensuojeluilmoitus, koska tällaisia asioita ei välttämättä, totta kai niin kuin sellainen avoin keskustelu on varmasti niin kuin ihan yleisinhimillisesti hyvä, mutta joskus sitten on myös niin kuin silleen, että ei tavallaan, se voi niin kuin kuormittaa entisestään kuormittavaa tilannetta, jossa sitten lähdetään jotenkin niin kuin silleen, ei ammatillisesti keskustelemaan näistä asioista, tai just, että itse ajattelen vaikka usein pienten lasten kanssa käyn vaikka niin kuin avoimessa perhekahvilassa, että jos vaikka siellä alkaisi niin kuin jotenkin jotain toista tenttaamaan niin kuin jostain mustelmista, niin se tekisi varmasti niin kuin siitä tilasta ensinnäkin aika epämiellyttävän kaikille, ja sitten varmasti aiheuttaisi sen, että se ihminen tuskin koskaan enää tulisi sinne. Joka on kannatteleva asia. Juuri näin. Eli että siinä voitaisiin tehdä niin kuin enemmän sit haittaa kuin hyötyä. Että ehkä niin kuin sellaisiksi oman elämänsä sosiaalitarkastajiksi ei kannata ryhtyä, mutta just, että jotenkin ylläpitää sitä semmoista keskusteluyhteyttä, että vaikeistakin vanhemmuuteen liittyvistä asioista pitää niin kuin voida puhua. Ja sellainen niin kuin tekijädemonisointi, että tietenkin niin kuin teot itsessään on tuomittavia ja ne täytyy loppua, mutta että ihmiset niiden tekojen takana on kuitenkin just niin monitahoisia, mitä tässäkin puhuttiin. Ja toisaalta sitten myös se, että itse on esimerkiksi sitä sukupolvea, jota ihan selkeästi kasvatettiin niin, että muiden asioista ei niin kuin mennä kellekään huutelemaan, ei omista eikä muiden, että se on ikään kuin se on perheen asia. Ja tämähän niin kuin nimenomaisesti sit ei pidä paikkaansa, että se, että tekee rohkeasti sellaisten suojeluilmoituksen tai huoli-ilmoituksen tai jonkun sellaisen yhteydenoton, missä nimenomaisesti niin kuin olisi mahdollisesti niiden ammattilaisten sen oman asiantuntijuutensa nojalla mennä selvittää, että mistä tässä tilanteessa on kysymys ja minkälaista apua niin kuin siihen olisi mahdollista saada. Mutta se, niin kuin, että voi aistia sen, että ihmisellä on joku niin kuin tuskainen tilanne tai jotain on nyt meneillään sellaista, mikä on niin kuin yleisesti hyvän elämän vastaista, siis sellaisella tavalla, että joku kärsii, usein useampi, niin sen niin kuin tunnistaminen on myös ihan kaikkien niin kuin kanssaihmisten vastuu ja koittaa ylläpitää sitä sellaista ilmapiiriä, että on ok hakea apua ja asioista on myös ok puhua. Joskus jo se, että siitä puhutaan ja niin kuin löytää sellaista vahvistusta sille, että muillakaan ei niin kuin aina mene ihan, niin kuin, koska ne myös niin kuin täytyy hahmottaa se, että asia, vaikka tällainen graaviväkivaltatilanne on niin kuin osa sellaista pidempää jatkumoa, jossa on ollut erinäköisiä tilanteita ennen sitä usein. Ja joskus niin kuin hyvinkin pienet asiat. En tarkoita sitä, että köyhyyden ratkaisu on leipoa pullaa, mutta siis se, että joskus niin kuin hyvinkin sellaiset pienet jutut saattaa sysätä sitä hyvin vähän toiseen suuntaan, josta seuraa taas erinäistä eskalaatiota silleen, että siitä saattaakin sitten niinku se lopputulos niin juuri näin. Eli että tunnistaa myös niinku ihan niiden pienten niinku arkisten kohtaamisten ja asioiden arvo tai merkitys. Ja vielä viimeisenä, ja se mistä nyt on paljon puhuttu, niin tämä kaikki koskien sekä lastensuojelulapsiasiakkaita, siis perheitä ja muita, ettei
tehdä sellaista kategorista oletusta, mikä Just tässä näin. on tullut esiin, että tätä kaikkea ei tehtäisi heille, joiden tiedetään olevan lastensuojeluasiakkaina. He ansaitsevat ja tarvitsevat tämän kaiken ja lastensuojelu ei ole selvänäkijä. Mutta myös se ihan se dynamiikka ja keskustelu ja luottamuksen rakentaminen yhdessä pohtiminen niin on ihan yhtä tärkeää, vähintään yhtä tärkeää meille kaikille. Juuri näin. Kiitos. Kiitos.